auringonlasku on Bajavanissa. Tulin takas tänne tunti sitten. Koska tämä paikka on niin erikoinen Negrossaarella, että pakkoa tänään takas tulla. Ja tänään on lauantai ja bändi myöhemmin täällä lavalla. Ei ole mitään curfewta eikä mitään. Tuolla mun bari tuolla baarissa, tultiin yhdestä ne. Täällä on halvat hinnat ja samat kaljekka dumakedeessa, niin miksei muuttais tänne? Herra Jumala, tänne voi tulla vaan rannalle kaupungin keskustassa, tyhjälle rannalle, puhtaaseen veteen. Tervetuloa kaikille ja kiitoksia kaikille uusille seuraajille. Joka päivä tulee yksi tai kaksi uutta ja ehkä jonain päivänä mulla voi olla jopa muutama 1000 seuraajaa. Nyt on jo 1200 plus. Mä tulin takas Bajavaniin, koska tää paikka on niin erikoinen. Täällä voi olla siis, mitä mä äsken sanoinkin, että kaupungin keskustan vieressä on 5 kilometriä pitkä bulevardi. Sen kaikenlaista grilliruokaa ja kaikkia saatavilla ja tänään on marketti siinä. Meni uuteen ravintolaan kaveritten mukana, niin ihan ilmastointi sisällä kun on ruokaa ja kaljaa. Ja nyt tultiin tähän pormestarin omistamaan paikkaan taas iltaa viettää, koska se on bändi myöhemmin tuossa lavalla. Ajattelin olla pari yötä ainakin nyt tällä kertaa. Katsotaan, että miten menee. Nyt on pilvet on värjäytymässä punaiseksi. Twilight. Just menee horisontin taakse tuo aurinko. Nyt. Yes, mate. I'm waiting for the redness in the skies. I want to film that. Yeah. Nyt on tupa täynnä täällä. Marcos, hello! I know you like that. Later, later. You guys the best. Now. Let's be voisin vielä lisätä aikaisemman kommentin, että tämän klubin nimi on Talibaba Beach Club. Ja luultavasti sen takia, koska visain kielellä Talina tarkoittaa, että tuu tänne. Mutta syödään porsaan kyljyksiä. Filippiineillä. Mun itävaltalainen kokki tässä. Marcos is okay, I show you face. Okay. Marcos is my chef. My fucking best friend here. And chef. Great. Vielä tuota allas tossa. No karaoke tietenkin löytyy. Vaikka niin aika rikkinäinen televisio, ne muistaa ulkonon laulut vissiin. Tämä on tämmöinen salainen paikka.